Mä oon jotenkin niin tyytyväinen, että mä kävin ennen, kun mä rupesin pelaamaan tätä peliä kakkalaa. Tidi, ketä on my laboratory? Morso tai mikä ikinä hirviö tässä pelissä onkaan teille kaikille hyvät ystäväiset. Rauski tässä. Pelataan peliä nimeltä Outlast. Se on niin sanottu kauhupeli. Siitä oli jossain vaiheessa demo ulkona. Demoa en ole pelannut. Mitäs tolle tapahtuu? Kaikki menee päin vittuun. Outlast contains intense violence, gore, graphics, sexual content, and strong language. Please enjoy. I'm your biggest fan, I'll follow you until you love me. Papa, paparazzi. That's not how you camera. Tarkistakin tästä tekstiviestit. Ei ole lähetetty. Au. Okei! Kiitos tästä. Se olen vain minä. Turistirauski. Ei tarvitse käydä minun kimppuuni. Tää on hyvää lämmittelyä amnesiaa varten tää peli, mä veikkaan. Mikä se oli? Miksi ääniefektit? Älä tee niitä. Noniin. Kuku. Kuka kallistelee keittiössä? No niin. Anteeksi, pääsinkö? Minulla olisi kakkahätä. Kyllä. Oi, kyllä. Mennäänpäs tänne, missä se mukava ääni kuului. Ai jumalauta, että on hieno mennä täällä. Se näytti suht ihmiseltä itse asiassa. Hoho! Ihan niinku se ei ois kuullu, kun mä rymistelen. Menkää nyt helve... Oikeesti... Onks tää hullujen huone? Onks tää niinku oikeesti mut on laitettu siihen geneerisimpään kauhupeliskeneen? Eli hullujen huoneella. Fucking real. Oikeesti. En mä saa huutaa näin paljon. Ihmiset luulee, mä matkin PewDiePieta. Miks täällä on niin pimeätä? Käsi! Jumalauta! Menenkö? En. Little fake. Mitä paina? Ei! Jerk off. Ha! Jerk off. Da-da-da-dam. What you thinking about? Oh, I don't know. Dead stuff. Oh, fuck! Fuck! Fech! Are you okay, dude? Dude, are you okay there, buddy? Are you? Please ignore me. I am not here. I am just a fireplace. Nyt otetaankin niin perkeleen lähikuvaa! Mikä tää on, mikä voimistuu koko ajan?
Why are you afraid? Miksi tuolla... Hetkinen! Sinä olit siellä! Mitäs sinä siellä teet? Mitäs täällä nyt tapahtuu, kun minä kävelen tyhjän päällä? Mitä? Why? Ei. Mitä? Ei. Ei. Okei. Hyvin varovasti. Apua. Okei. Kun hänet kiertää tätä kautta. Ohohohoho, herra kiitos, mä en mennyt tonne. Oi vittu. Nyt onkin niin voittaja fiilis. Painu vittu täällä, satana. Katsi! Sä et nää mua, jos mä enää sua. En mä voi mennä tuohon, kun tossa on valoa, vittu. En mä voi mennä siihen, siinä on valoa, se näkee mut. Mennä mikä tyhmä on. Nyt mä en kuule sitä. Yes, I noticed him, thank you very much! Ei. Checkpoint, please! Therp. Hi! Hän se jammailee. I want his tongue. And liver. They are yours. Can I have a say in this? Haluatko sä halin? All the way out is down. Down the drain. All the only way down is down the drain. Out is down. Down the drain. That was the only way. I'm not insane. Jotenkin mä en tykkää tästä niinku, et se silloin, mä kurkasit sillä. Sipä vaan tuijotaan tätä toisiaan. Yeah, I'm not gonna go there. Experiments, they were rituals, a conjuring. Oh, I'm sorry. Was I implying that I gave a shit? Haluatko sä ulos sieltä? Sorry, can't help you. Follow the blood, you.
That's it? I don't trust you, man! Please! No, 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 no. Paskalaja. Really, guys? Miksi ette te voi nyt vittu pistää housuja jalkaa? Ei kukaan kuole tollaseen asentoon. Sä kuolit väärin! Ei. Siinä on höpsöön paikkaan jäänyt herran pää! Derp. Tänne tulee joku iso ja paha möhkö. Ei tuki. Eikö tulekin? Mihin mä menen piiloon sitä? Please, työnnä se pois siitä. Ai, et sä... No, on kyllä most douchebagain tää vitu. Mä haluun tänne. Et pääse, siinä on kirjahylly edes. Mä haluun siirtää kirjahylly. Et pysty. Haista vittu. No kiitos. Mä aistin, että mun täytyy tehdä tällainen... Jekkukikka kolmonen tosta. Näin. Tuo tulee nimittäin nyt joku. Hi! Ei ku... Kierrä. Tuuks se sit läpi? Oh, hei! Wow. Ei noin pitänyt tehdä! Mä kuolin. Ei, mitä vittua! Ei! Don't hit me! No, please! Ei! Mitä vittu? Kuka sulki ne ovet, vittu? Mä jätin ne auki just tämän takia. You are a fucking asshole, you know that? No, nyt on kyllä... Mene nyt helvettiin siitä. Oh, are you scared? It's okay, I'm not gonna hurt you. I'm not gonna hurt you. It's a boga. Joku hyppää tuohon eteen. Oikeesti! This god is real. Selvä. Okay. This god also appears to be an asshole. Oh god. Mene! Miksi et sä mene nopeemmin sinne vittu fiamariin? Mutta kun sä pistät tää äijän kyyhkyyn, ensin se juoksee, sit se mene kyyhkyyn. Mä otan sun kuvaa. Eee! I got you on video! Are you some kind of poopy head? Yes, that is what you are.
You like to eat the pupa. Pupa is your favorite. The amount of pupa that you like to eat is impossible to comprehend by normal humans. Sacré bleu. Retrice, I am talking to you. Do you hear me? Your penis is very small.